Satu Suoman täältä Lappeenrannasta. Kokoomuksen puoluekokouksessa olemme ja vieressäni on Raakel Saarinen Kuopion seudun kokoomusnuorista. Kuinka mones puoluekokous tämä on sinulle? Kolmas, mutta toinen vasta tämmöisenä äänivaltaisena. Että ensimmäinen mulla on ollut ihan vauvana, niin mä oon ollut tarkkailijana. Mutta nyt olet siis äänivaltaisena puoluekokousedustajana. Mielenkiintoinen kysymys on tietysti, että ketä aiot äänestää? Petteri Orpo. Ja miksi? Se on meidän kokoomuksen tulevaisuus. Miksi hän on kokoomuksen tulevaisuus? Sieltä löytyy maltillista, koko kenttäväen osaavaa ihmistä. Onko mahdollista, että mieli vielä muuttuu? Äänestys on vasta huomenna. Ei muutu. Sen voin vakuuttaa. No jos katsotaan tätä kokoomuksen puoluekokousta, niin onko jotain muuta, joka täällä myös kiinnostaa, paitsi tämä puheenjohtajavaali? Onko jotain, mitä erityisesti haluaisit nostaa tässä esille? Totta kai meillä on tosi paljon tuommoisia aloitteita tänä vuonna, joten niiden seuraaminen totta kai on mielenkiintoista ja totta kai vanhojen ja uusien kavereiden näkeminen. Onko mielessä joku erityisen kiintoisa aloite? Tässä on puhuttu Finlandia-hymnistä maamme laulun sijaan, tai sitten on tietysti näitä mielenkiintoisia kannanottoja ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, sivistyspolitiikkaa. Onko mielessä jotain, mikä erityisesti kiinnostaa? Tämmöisenä kevennyksenä niin meidän oman piirin tekemä shampanja-aloite niin on mun mielestä semmoinen, mitä mä itse seurata tosi tarkasti, että miten se etenee. Ai, se shampanja-aloite oli teidän piiristä, niinkö? Joo, se löytyy meidän piiristä. Ja teillä oli aika hauska perustelukin siihen. Mitenkäs se kuuluikaan? Jokainen hetki voi joskus tarvita shampanjaa. Eli tämän vuoksi shampanjat pitäisi saada maitokauppoihin, näinhän se meni? Joo, ehdottomasti. Hyvä. Kiitos paljon tästä haastattelusta, Raakel Saarinen, ja oikein jännittävää puoluekokousta. Kiitos sulle myös.